Et sä oo siellä vielä No oo siellä vielä vittu. Et pääs läpi siitä. No vittu. Kun oota, täällä on nyt niin paljon roippeja. Ota takki pois. Takki taas, liissi. Vittu sähkönä sellainen. Ota. Kohta tarvaa. Vedä toinen käsi ylös. Vedä toinen. Niin. Vedä vittu. Tää on kyllä vittu huono idea tää toinen käsi, nyt ois pitänyt saada. Ei kun ylös. Älä! Oi! Hei! Oi vittu! Kahvivettä alta! Ai vittu! Ai saatana! Ai pärkänä! Ai vittu! Ai! Sano sit vaan. Ai vittu! Hei! Tarviiks se apu? Ai saatana! Hei, kuuliks sä? Hä? Tarviiks sä apua? Voi vittu! Äkkiä, niin mun loppuu vielä toi muisti. Mä voi tarvita apukeksiä. Koska? Niinku nyt. Niin, ei mä nyt voi sitä. Vedä se siitä läpi. Oota, mun täytyy nyt tää pistää poikki.